Tämä video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Revolution Racing kanssa. Ja Revolution Race on meidän ihan lemppari ulkoiluvaatemerkki. Meillä on Juhan kanssa me on käytetty siis heidän syysvaatteita, talvivaatteita, sitten ihan niin vapaa ja kaikki sisävaatteita, neuleita. Niillä on ihan superhyviä vaatteita, hyvillä ominaisuuksilla, sellaisia käytännöllisiä, kun ulkoilee paljon ja niin touhuu. Ja ne on hyvälaatuisia ja kivan näköisiä. Siksi me ollaan tykätty. Paketti sieltä tullaan. Hyvää joulua. Hyvää joulua. Kiitos. Onko tämä kaikki mulle? Ne ei ole ihan kaikki. Ehkä jotain sataa sulle. Vähän jääskättää, että mitä tää on, koska sä oot niinku tilannut ilman mun suostumusta. Yleensä me katsotaan yhdessä aina, kun otetaan ulkoiluvaatetarpeita. Sä saat nyt stylata mut. Niin, mä ajattelin, että kyllä mä tiedän. Kyllä sä tiedät parhaita. Siinä joskus meidän suhteen alkuaikana sä stylasit mulle, ostit jotain vaatteita. Niin. Piti vähän stylata niin. Ukkoa. Ei se ollut sellaista, että mun pitäisi stylata, mutta ostin niinku lahjat sille. Niin, se oli hieno lahja. Niin, se oli semmoinen hyvän tyttöystävän juttu. Joo. Toi sulle. Kiitos. Vissiin. Toi on sulle. Kiva. Noin fleecet on kivoja syksyllä, että me pumpiin käytetään aika paljon tommosia. Ne on kivoja. Semmosia, kun ei saada. Ja sitten toisaalta niinku tuulitakin alle, kun kaipaa vähän lämmikettä. Mm. Niin sitten kun sinne huppuu, niin se menee niinku semmoisen kuoritakin. Toskin se on semmoinen ulkoiluvaate. Kuorikerrasto, niin sitten niinku sen alle vaikka kuorikerrasto. Hieno. Sä olisit halunnut tuollaisen vähän country-paidan. Joo. Hieno. Joo. Se sopii noiden ulkoiluvaatteeseen. Joo. Se on niinku vähän tämmöset... Se kuuluu siihen takkiin sitten. Se on semmoinen setti, kun sä lähdet tuonne vaikka sienimetsän. Joo. Pitää vettä ja tuulta ja kaikkea. Saaristossa varsinkin niin kun korostuu vielä, että on hyvät ulkoluvaatteet, mitkä kestää. Tämä on waterproof, windproof. Kestää kaiken. Joo. Pitää ehkä vetää päälle nää näyttää sitten. Nää oli kans tällaista vettä pitävä. Mulla ei oikein oo sellas kunnon niinku, siis sadetta pitäviä housuja. Nää oli vissiin samat kuin ne sun. No, mä oon tykästynyt sinisestä. Mä ennen tykännyt sinisestä. Nyt mä tykkään. Ehkä se on kuuluu tähän saaristoon toi sininen. Se on vähän sellainen saaristojuttu. Sininen. Nyt ollaan valmiina syksyyn. Joo. Tänään vähän lämmin päivä, ei ihan vielä näin paljon varustusta tarvitse, mutta säät vaihtelee varsinkin täällä saaristossa. Tää on jotenkin tämmönen vähän pehmeämpi versio. Joo, toi oli joku Challenge Pro Shell. Täällä on itse asiassa hyvä sit hiipiä noiden eläinten lähelle, kun ei kahise niin paljon kuvata siellä. Niin, mä tilasin itselleni tällaisen kuorisetin, niin sitten kun on kunnon sateet ja tuiskeet. Sulla on itse asiassa samanlainen tainnoin takki, mä oon ollut vähän kateellinen siitä. Niin. No itse asiassa mulle vähän kyllä liiankin reilut, mutta toisaalta kun pitää talvella, jos laittaa tänne alle vaikka tällaisen fliisin, niin sit saa ollakin sillä lailla vähän tilaa. Mutta näissä on hyvä, kun pystyy kiristelemään. Täällä on tällaiset, nää saa niinku tosi helposti. Mukava. Sitten täällä on taskuja joka puolella. Tää on muuten hyvä. Täällä on niinku vetskarit. Tää on ilmeisesti kiva näissä Revolution Racing vaatteissa, kun on semmosia hyviä ominaisuuksia. On taskua ja kaikkea. Iso huppu on. Sä haluu olla antisosiaalinen. Tässä on vielä nää housut tälleen. Nää menee aika ylös. Nää on kyllä L-lät, siis M-mäkin olisi ihan riittänyt. Mahtuu paha alle pöksyä. Ja sitten tilasin tämmösen, tässä on merinoo, tämmönen niinku, ei nyt aluspaita, mutta tämmönen perus pitkäjäinen. Aika mukava. Tää ei niinku hiosta silleen, tää hengittää. Ja sit voi vetää just tälleen fliisin alle. Tää on tämmönen pidempi versio. Niin. Mä tykkään paljon käyttää tommosia ohuempia lekkissejä. Tosin nyt mä tilasin noin. No itseasiassa ne on täällä alla. Jos mun näyttää ennenkin. Housut pois. Tilasin tällaiset lekkiset, missä on niin vuori sisällä. Nää oli jotkut Alaska-housut. Nää voi lähteä Alaskaan.
Mulla on teille alennuskoodi, jos teillä on tämmöisiä ulkoiluvaatetarpeita. Koodilla Anniina 15 saa 15% alennusta kaikista normaalihintaisista tuotteista. Ja koodi on voimassa 6. syyskuuta asti. Mä laitan vielä tuotteiden linkit tonne videon kuvaukseen, niin sieltä voi käydä katsoa sitten vielä yksityiskohtaisemmin, että mitä meillä oli tässä. Mä jätän tämän päälle, tää on kiva. Tää oli kyllä vähän lämmin. Tässä varjossa on vähän kylmä. Ei tuule. Ei tuule. Ei saaristossa aina tuule. Joo, mä ajoin lähelle eilen päivällä ajamaan tänne Mäntyharjuun ja mulla on toi kärry kyydissä, niin olisi tarkoitus tänään lastata hevoset kyytiin. Mä lähdin yksin tänne, Anniina jäi saareen lasten kanssa, isä on tossa lastausapuna, mut mä laitoin kärryn tolleen tohon niinku ladon oven suuhun ja on tarkoitus kuljettaa ne tosta sitten vaan läpi. Tossa on toi etuovi myös auki tuolla ja sitten on noin laidat tolleen vähän vedetty sivuun vielä, niin toivottavasti hepat tulee hyvin kyytiin. Kaikki sujuu hyvin. Viljan sai kärryn jo, mutta Kaapo tuolla vielä rempii aika paljon, että saa nähdä, kerätäänkö lauttaa. Kohta pitäisi kyllä tulla kyytiin, että kerätään. Kaapo yritettiin eka, mutta se ei oikein onnistunut. Mä otin Viljan. Vilja saatiin sisään. Katsotaan, jos tuo Kaapo vielä uskaltaa, sitten herrasmies uskaltaisi tulla emäntänsä kanssa tänne koppiin. No niin, nyt saatiin kummatkin hevoset vähän isomman urakan jälkeen kyytiin. Kello alkaa olla jo vähän enemmän. Mennään silleen, että lähdetään ajaa. Mennään vähän yötä vasten ja sitten mennään aamulautalla. Aamulautalla sitten mennään, ettei kerätty siihen päivälauttaan niin kuin oli suunniteltu. Että meni vähän kauemmin tuon noiden hevosten, tai varsinkin Kaapon lastaamisessa. Mutta nyt lähdetään ajaa sitten. Nyt päästiin ekalle lautalle. Meillä tulee tässä pikkasen odotusaikaa, koska se viimeinen lautta lähtee tuossa aikaisin aamulla. Pari tuntia tai muutama tuntia odottaa odottelemaan, että siinä vedetään jokin rauhalliseen paikkaan parkkiin. Otetaan pari tunnin tirsat. Niin, nyt on aurinko laskenut. Me tultiin tämmöiseen puskaparkkiin. Ollaan siis äidin kanssa liikenteessä tässä. Ja hevoset tossa noin. Just juotin ja annan ruokaa hevosille. Ja nyt me nukutaan pari tuntia tossa noin. Ja sit lähdetään aikaisella lautalla tonne saareen. Kun ei nyt tällä hetkellä ei päästä mihinkään. Joo. Silmät näyttää siltä vähän painaa. Mä meinaan nukkua tossa etupenkillä. Siinä on mun nukkumapaikka. Siellä nukkuu äiti. Sä mahut hyvin sinne. Joo, ei mitään ongelmaa. Hyvää huomenta. Ilta meni ihan hyvin. Aluksi tuntui kyllä, ettei saa unta ollenkaan. Sit kun alkoi tarpeeksi puutua paikat, niin kyllä mä sit nukahdin. Jotenkin. Alkoi tottumaan noihin penkkeihin. Aluksi tuntui, että joka paikkaa kolottaa. Ei pysty nukkumaan, mutta
Kyllä se sitten tunnin jossain vaiheessa tuli. Hepatkin voi siellä ihan hyvin. Äiti tuntui nukkuvaa tosi hyvin tuolla takapenkillä, että joskus on hyötyä, ettei ole hirveän pitkä. Joo, mutta lähdetään jatkaa matkaa. Niin, nyt odotellaan viimeistä lauttaa täällä. Aurinko nousee tuolla. Täällä on oikein kaunis aamu. Ihan tyyni ja kirkas päivä tulossa. Hienon näköistä. Tosi jotenkin hiljasta. Maistuu vesikin. Nyt on niin ihana, kun pääsee. Kohta pääsette kirmailemaan tuonne laitumille. Kaapolla olikin jano nyt. Joo. Hei, ala syliä. Kuka sylkee siellä? Se pitää leikkiä nyt. Et syli. Mitä sieltä tulee lautalla? Isi ja mummo tulee. Ja tuo hevosia. Jee. Hepat tulee. Onko siellä Kaapo ja Vilja? Kohta pääsette ulos, ai että, tuolla on paljon syömistä. Hyvin ne mahtuu sinne. Jäiks tilaakin hyvin, vielä? Tosi hyvin jäi tilaa ja tosi niin kuin hyvin mahtuu. Aika moni tyyppi sä oot, että sä lähdet vaan tolleen extempore. Minä lähden hakemaan 1-2 hevosta tuolta noin toiset puolet Suomeen, niin mä vähän mietin, että no, hei hei. Katsotaan miten käy, mutta hyvin se selvisit. Hyvin mä selvisin. Kinuski ja lampaat ihmettelee, että mitä nyt tapahtuu. Helpompia. Ota tosta joka Vilja, kun se on täällä puolella. Oho! No niin, mitä emäntä? Mitä emäntä? Nyt saatiin viimeinenkin lehmä tonne sorkahoitotelineeseen. Mun pientä hikeä pukkaa. Dennis saatiin tonne pikkasen helpommin, mutta Melissa oli vähän kovempi luu. Se oli vähän epäluulollisempi, niin nyt sekin on siellä, niin päästään hoitaa sorkkaa. Saadaan sorkat kuntoon ennen kuin lähdetään sit saareen. Mutta onneksi oli hyvä apujoukko täällä. Selvittiin tästäkin operaatiosta. Piässä jonnekin niin piiloit. Joo. Oho.
viritin taas noille lehmille tuon kärryn tuohon aitauksen laitaan ja laitoin sinne vähän purua ja ruokaa. Mä ajattelin, jos ne nyt vähän totuttelis siihen ja menis sit kiltisti sisään. Ja sit kun on sisällä, niin luukku taas kiinni ja selvittää silleen helpolla. Mut katsotaan mitä käy, että miten saadaan lehmät sisään. Kello on vähän yli 5 aamulla. Ei nyt ihan hirveästi ole käynyt tuolla kopissa. Dennis vähän siinä sillalla on menossa, mutta sitten ei ole kuitenkaan. Ja Melissa on tuolla vielä kauempana. Että luulen, että tämän päivän lähtee kyllä. Tai tänään ei päästä vielä ehkä lähteä. Katsotaan, ei meillä onneksi kiire ole tässä. Että se on kaikennäköistä muutakin hommailtavaa kyllä täällä. Joo, toi kärry oli tossa nyt koko yön ja aamulla 5 aikaa vielä laitoin siihen heinää, mutta no, Dennis oli käynyt siellä syömässä, mutta Melissa ei mennyt oikeastaan lähellekään. Niin mulla on nyt tollasia aita-elementtejä, niin kokosin niistä tuohon kärryn viereen tuommoisen tilan ja laitoin ruokaa sinne, niin sinne ne suostu kummatkin tulemaan. Katsotaan, jos mä saisin ajettua ne tosta sit tonne kärryyn kummatkin. Naudatkin aika lähellä uutta kotia. Jakaa nyt tämän isomman laitumen puokkiin ja sitten se vetää tuota huomionauhaa tuohon. No lehmät on vähän semmosia, että ne vaan saattaa lähteä ja kaikkea. Laitetaan vielä lehmille niitä aitauksia tämmöistä huomionauhaa, kun niillä on joskus ollut se ongelma, että ne on uuden laitulalla, niin ne ei huomaa näitä naruja, niin ne juoksee läpi niistä. Tämä on yleensä estänyt sen, ettei ne juokse läpi.